Saiks sä Vilmi? En mä saanut, se oli Jope Pähkä tuossa, kun voi tuon mettässä. Joo. Saanut sieltä. Hyvä, toi enkilo tuo menee. Aika huimi hyppy. Se on ihan eri seurakunta, ketä laskee tätä mäkkiä. Joo. Ihan järjetön. Siellä olisi jo halunnut mun kännäri ostaa. Olis vaikka. No se on niin retro. En mä myös. Miten menee? Riippuu missä menet. Joo, mutta et mene kovaa kautta, en mä uskalla tulla. Mä en tiedä, molemmat on pahoja. Oli paha. Mä menen kyllä, pakko lähteä vielä Malmilla kerran. Niin. Kyllä Malmi on kyllä hyvä. Malmi on hyvä 21 vuotta sitten. Nyt täytyy vielä viimeinen kerta kokeilla, miten tuolla Malmilla menee, mutta kyllä pelottaa, jos muutenkin DH pelottaa, niin vielä tällaisella antiikkisella Malmikasalla, mitä jo jengi olisi halunnut tuolla ostakin tuolla alhaalla, mutta en taida myydä. Katsotaan, miten nyt menee.
kyllä, mutta ihan pikkasen niinku jännittää tämän kasvulla. No ei uskalla, et veti nykypyörällä, kun veti tossa noin, niin tämän kanssa niin jarrut vinkuu ja sun muuta. Ihan älyttömän mukavaa, mutta en mä kyllä enää, kun lähti tuossa tuollaisen kunnon fillarilla, niin ero on järjetön. Ja vuonna 1999 on Malmi ostettu ja 10 000 markkaa. Vielä se rokkaa. Ei mitään. Hieno päivä oli kyllä.